Vihdoinko me ollaan kahdesta? Mitä ei voi olla Ei, et mene minnekään. Ei, kulta. Pakkohan mun. Mutta sisälle se ei tuu. Olkoon sitten vaikka itse Paavi. Resis Posse. Kalle. Joo, kyllä. Olenhan minä, kuule. Tässä on pieni kirjoitusvirhe. Se on sakramentti, ei sarkamentti. Joo, no meitsi mokas. Joo, mutta eiköhän tää ollut täältä päivät tässä. Mä tulostan tän kaikille, niin muoka tästä huomenna lisää. Joo. Tää lähtee himaan. Noniin, moikka. Oota. Ja turvavyöt laitetaan sitten kunnolla kiinni. Oletko sä valmis? No joo, mennään. No mennään. Entäs me ei ehditä ajoissa? No Anni vie serverin eikä me nähdä sitä enää koskaan. Ei se nyt serveriä aio satuttaa. Sehän mä oon niin sekas, että siltä nyt voi odottaa mitä tahansa. Hei, mun mielestä nyt kun mennään tosta eteenpäin ja sitten käännytään oikealle, niin sen korttelin takana pitäisi olla se... No tosta menet eteenpäin ja käännyt oikealle. Mikä? No se serverin koulu! Joo, mutta mä näen mitä koulua! Ei, se on tuolla, serveri on Mikä? Joo, okei, joo, mä käännyt. Se pääsee karkuun! Mä käännyt tossa noin. Kaasua! Ei oo mitään hätää. Mihinköhän se hävisi? Kääntyköhän se tosta äskeisestä risteyksestä? Soita poliisi. Hei, kuulit sä? Ei, se on tuolla. Se on tuolla tuonne asuntoauton edessä. Tuolla. Mä näen sen. No voi hemmetti! Lopeta sä hermostutat sen. Se